Sekin maistuu niinku kiljulle. Jollekin kiljulle. Hetkinen. Niin on muuten joku aivan kuin kilju sivu. Ootapa. Se on vähän enemmän niinku joku vodka tai joku. Niinkö? Otapa. Joo, se voi olla, että se on joku vodka tai sellainen. Ei se ehkä kilju olekaan. Ehkä, mutta ei se ehkä hajusta päätellä voisi sanoa, että se olisi ehkä jotakin valkoviiniä paremminkin, että Niin muuten onkin valkoviini. On. se semmonen ehkä kahvimakuukin pieni. Eikä valkoviiniä ollenkaan. Voi olla, että ei maistu yhtään niinku valkoviiniä. Kyllä minä sanon, että valkoviini. Meinaatko? Se saattaa ehkä olla.